Una cosa que no se suele ver por aquí, es algo que no tenemos y bueno, está bien que lo promocione alguien, ¿no? Que haya alguien con empenta que promocione este tipo de cultura. Ayer nos pareció, nos pareció muy original el chico este del instrumento, que era una cuerda de guitarra colgada del techo, de arriba abajo. Nos pareció muy, no sé, muy original, bastante espectacular como tocaba. Mä oon Yrjänä Sauros. Yrjänä Sauros. Ja mä soitan saurofonia. Toca un instrumento que se llama saurofonía. ¿Y qué consiste el instrumento? Explícanos. Se on pianolankaa. Una cuerda de un piano. Se soitetaan tilalla. Se toca el espacio. Se voi laittaa vaikka tuolta katosta. Se puede colgar, por ejemplo, de aquí. Lattia y atarlo al suelo. Sitten se viritetään. Y se pone en tono. Ja sitten sitä voi alkaa soittaa. Ja sitten se on se tila, joka soi. Luego vas a empezar a tocar y es el espacio que suena. Ja se näyttää siltä, että soittaa tyhjää, taputtelee ilmaa. Parece que estoy tocando el aire porque la cuerda es muy fina. Se on niinku, ja se on soitin, se on jokaiselle se on helppo jokaisen lähestyä, jokainen voi helposti löytää sitä äänen. Es un instrumento para todo el mundo porque todo el mundo puede encontrar el sonido suyo. Mut toivottavasti sitä tulee tuonne nauhalle. Tuleeko sitä tänne nauhalle sitten, sitä saurofonin soittoa? Espero que se haya grabado un poco de saurofonía. Niin mun ei tarvitse selittää, mitä se näin. Y así no tiene que explicar cómo. Voimme näyttää siltä, se kieli menee tästä. Ya te enseño. Näin se menee. La cuerda baja, baja, baja. Sitten mä oon tässä näin ja sitten Ahí está ahí. BAM! Gol. Se oli vain yksi esimerkki. Este es un ejemplo. ¿Y qué piensas sobre el tema del festival, sobre la cultura libre y popular? Mitä tykkäätte tämä festivaalin teemasta, tästä vapaasta ja populaarikulttuurista? Tää toimii erittäin hyvin tää ikään kuin rajat yli hyppiminen, tää rajojen. Siinä on sellainen olo tässä, eri taidonlajit lähestyy toisiaan. Que funciona muy bien y tiene la sensación que diferentes formas de arte se están acercando entre ellos. Saanko mä sanoa näyttää? ¿Puedes decir algo, eh? Meidän ei tarvitse ottaa uutta ottoa, mä voin kertoa kanssa. Niin, No hace falta otra toma, porque él también puede contar. Tää minulle itselleni tää on niin kuin hämmästyttävä festivaali, kun mä yllättäen niin kuin
onkin sellaisessa tilanteessa, että ne festivaalijärjestäjät jotenkin ollaan samaa leiriä, tajutaan samoja asioita, puhutaan samoista jutuista ja se on niin sama asia. Tämä näyttää varmaan omituiselta, kun katsot tonne, mutta se johtuu siitä, että kamera on tuolla ja haastattelija tuolla. Mäkään oli. Que le sorprende que haya el ambiente este, que los organizadores y los artistas y los que participan estén tan cerca y estén como en el mismo lado. Ei sitä paremmin voi sanoa. Se on decir. Mulla on koko ajan sellainen olo, että mä oon niinku kotona. La sensación de estar en casa todo el tiempo. Onnellinen sattuma. Maailman paras festival, ¿no? Sì, sì. This is so good. No, this is so good. So totally different, you know. I've been a lot of video festivals and And this is the best. Yeah, I like it. Yeah. It's Aivan that simple. maailman paras festival. Maailman best.